Morjesta. Tässä olen lähdössä kirjamessuille esiintymään ja siitä tulikin mieleen tämän hetken uutuudet. Kaisa Liskin Taistelu-kirja on tullut markkinoille ja Kaisahan on tämmöinen mediapersona, mikä on sitten syyllistynyt konnuuksiin, lähinnä tämmöisiin petkujuttuihin. Ja hänestä on nyt tehty kirja ja sen on kustantanut Deadline-kustannus, minkä kanssa minä kävin pitkään oikeutta tästä Gangsta-kuiskaaja-kirjasta, koska se oli julkaistu vastoin mun tahtoa, niin halusin siihen oikeutta, minkä sitten hävisin. Tämä Kaisa Liskin kirjassa mua kiinnostaa tämä tekotapa, koska tähän on nyt tilattu oikeudelta todistajien ääninauhat. Ja oikeus luovuttaa tämmöiset ääninauhat journalistisiin tarkoituksiin. Eli taustatiedoksi johonkin juttuun, mistä sitten tehdään vaikka lehtijuttu. Nyt nämä on päätynyt tähän äänikirjaan autenttisena. Ja kaikilta näiltä todistajilta ei ole kysytty lupaa tähän. Ja mun mielestä tässä ollaan todella arveluttavilla vesillä. Ja tähän mä haluaisinkin teiltä kommentteja, että voiko näin tehdä. Mä tiedän, että oikeuden pöytäkirjathan on sinänsä niin kuin julkisia, et ei siinä mitään, mutta sitten kun se on tämmöiseen kaupalliseen tarkoitukseen tehdyssä kirjassa autenttisen se ääni, niin mun mielestä tässä ei nyt niin todistajaa oikein ajatella ja suojella ainakaan, että kun sä menet joskus jonnekin oikeuteen todistaa ja yhtäkkiä sun ääni on tunnistettavasti jossain äänikirjassa, niin se on mun mielestä ihan hirvittävän väärin. Kuka menee enää todistamaan minnekään? Mä laitoin kyselyä tästä käräjäoikeuteen, että saako näin toimia, että jos sen ääninauha on tilattu journalistisiin tarkoituksiin, niin onko oikeus ollut tietoinen, että nämä menee kaupalliseen äänikirjaan, onko tässä rikottu jotain lakia, ja jos on, niin mitä oikeus aikoo sitten tehdä suojellakseen näitä todistajia. Mutta hei, laittakaa te viisaan mulle tuohon kommenttikenttään viestiä, että mikä teidän mielipide on. Onko tämä ok, eikö se ole ok, mikä fiilis? Ei mitään, hei, päivän jatkoja, moro.